Joo, eli iltapäivää tässä vaan tässä ja eli tossa vähän huilailu, kun ollut semmonen olo, että väsyttää kun nukuttaa ja mä yrittänyt nukkua ja nyt mä ajattelin jotain safkaakin tässä laittaa, kun mä kävin tossa, siitä on jo, onko se pari tuntia sitten, kun mä kävin kaupassa ainakin, ja nyt mulla olisi, vähän laitan tässä sipulia. Tämmöisen saakotin punasipulia, mutta en tiedä sitten. Pilkotaan se nyt tähän valmiiksi, toi punasipuli. Oottaan sitten sitä, kun se menee tohon safkaan. Joo, nyt mä lämmitin tommosen kiakon, tollasen lätyn lämmitin. Sitten siihen lättyyn laitetaan pyrettä, eli tomaattipyrettä laitetaan lättyyn tästä. Eli tästä sitten pyrettä laitellaan ja tehdään safkaa. Mä en oo mikään kokki kolmonen, mutta tai mikään kokkailija. Tämä on tämmönen vaan tämmönen perus, joka pärjäilee. Kai nyt sen verran osaa jotain tehdä, että pärjäilee, mutta en mä mitään muuta osaa tehdä. Semmoisella ruualla, että pärjäilee. Noin. Sitten me voidaan jo tässä välissä heittää nää punaripsut, sipsut tohon, sipsulit tohon, mitkä nyt olikas sitten. Taas toi ikkuna kiinni, ei tule noita hikisiä auton ääniä. Sitten me tarvitaan siihen tähän safkaan kans täältä sitten samalla tällaista Poutun kebab-lastujaa. Tulee aika rasvainen mättö tästä, mutta ei voi mitään. Noin. Siinä on vähän kebab-lastuja. Ja viimeisenä ekstran pizzajuustoa. Noin, ja sitten mikro on takaisin. Ja katsotaan hetken päästä, koska se on valmista. Joo, mutta loppuu kamerasta virta ja joo, tommonen siitä tuli, ei mikään kauneuskilpailu tämä oika, tällä ei voida mitään palkintoa, mutta kyllä tällä ainakin nälkä lähtee tällaisella safkalla ja jos joku siellä nyt kauhistelee, että mitä paskaa tää on, mutta sille ei voi mitään. Kun ei oo kokki, niin ei oo kokki. Ja sitten siihen kyytipoiksi laitetaan tällaista kiinalainen salotin kastike. Makea öljychili. Sopivasti tulinen maustettu tällaista salatin kastiketta heitetään tähän. Pintaa vähän noin. Noin, se on, ei kun nämä niin siitä ja se on sitten siinä ja sillä mennään eteenpäin sitten. Ei kun tästä lättyä lähdetään sitten käärimään lättytaskuksi. Näin ja sitten ei kun tää on niin saatanan kuumaa tää, ettei tätä. Sitten ei kun ääntä kohti vaan tästä. Toimii. Noin saattaa 5/5. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.